No niin, se olisi Mubex tässä taas terve. Nyt olisi testissä adapteri, uusi Kiponin MFT-montilla oleva. Eli saa sitten Micro Four Thirds-kameraan, eli esim. Tämä mikä tässä mulla on käytössä, niin saa Canonin EF-linssiä, esim. Mikä mulla on tässä tällä hetkellä käytössäkin, Sigma 18-35 linssi, puhuttu terävin kautta skarpein linssi, niinku zoomilinssi. Ja sitä se kyllä ehdottomasti on. Tai ainakin niinku tämän kokoiseksi. Ja toki painava on ja kokoakin tosiaan on, mutta tosi skarppi. Vaikka mulla on tässä tällä hetkellä se adapteri välissä. Ja siinä tämä adapterihan toimii sillä lailla, että tämä ottaa niin enemmän valoa. Ja siis se toimii vähän niin kuin telekonverteri, mutta toisinpäin. Eli telekonverterihän niin kuin pienentää valon määrää ja se niin kuin vähän niin kuin kroppaa sisään, kun tämä taas niin kuin kroppaa tavallaan ulos ja suurentaa valon määrää. Sitä näin voisi sanoa. Ja tosi huipulta vaikuttaa. Tällä hetkellä ainoa miinus, niin mä katson tuohon näytölle, niin kuvan vakaaja ei toimi, kennon vakaaja, että siihen pitää saada fiksiä. Mä yritän ottaa Kiponiin yhteyttä. Tää on mulla tällä hetkellä Fotoformalta testissä, kiitoksia heille. Ja tehdään tästä semmoinen testivideo tälle. Mä tuun koittamaan eri linsseillä, nyt alkuun mulla on vain tämä Sigma, mutta tälle videolle tulee myös testissä olemaan muitakin linssejä, joita saan lainaan täältä toiselta valokuvaajalta. Yhdeltä valokuvaajalta, jonka tunnen hyvinkin, Luttisaari, nimellä toimii YouTubessa, niin siltä pääsen testailemaan muita Canonin linssejä tämän kanssa, että kuinka ne toimii, salliiko tämä niiden kanssa käyttää sitä vakaajaa. Sitten tuossa on niinku... Laittaa niin varovasti, että ei vaan hinkkaa mihinkään. Ei pistä vastaan, menee ihan. Siihen liikahti. Autofokus. Oli muuten paljon nopeampi autofokus kuin... Joo. En tiedä sitten mistä johtuu, mutta... Tää on silläkin sitten heti tällä samalla neljän aukolla. Tää nyt periaatteessa pitäis, kun polttoväli vaihtuu, niin tulla vähän taaimassa kyllä, mutta menkö nyt tämän kerran. Ehkä sitten. Tää nyt ei oo ihan niin tekninen testi kuitenkaan. Yksi kasi, joo. Se nyt on sitten jotain tässä. Se ei oo mikään huippuobjektiivi, mutta se on hyvä hintalaatus. No on kyllä joo. Se on kyllä sellainen. Sinne klapsahti. Katsotaan taas autofokusta. Oho, aina vaan parani. Se on jännä, koska senhän pitäisi olla niin kuin, että vähän niin kuin, että mitä uudempi linssi, niin sitä parempi. Mutta en tiedä, mitä taikaa näissä adaptereissa.
Tää näyttää, hetkonen, niin se näytti 1.4 silloin. Mä en tiedä mitä se mun Sigma, koska se on niinku 1.8. Nämä on nyt näyttänyt niinku oikein tässä ton aukon. Mutta Sigma näytti, että 1.7, vaikka se on. Joo. 2.8, joo. Ja 2.8 aukolla, 2.470 zoomi. Ja niin joo, olis voinut sen sanoa, että 2.4 polttoa. No, sen huomaa ehkä siitä, kun nyt mennään vaikka suoraan 50, nyt kun muistaa sen sanoa. Katsotaan, että zoomi on. Ja tämä sama zoom 2470, 2.8 aukolla 50 mm. Ja sitten tämä 2.4 prime 1.4 aukolla. Tullut muuten tarkennettua, no niin nyt tuli. Ja sitten tämä 2.4 prime 1.4 aukolla. Tullut muuten tarkennettua, no niin nyt tuli. Se tässä oli jännä, kun tässä on 2.9 versio. Tässä asennettuna valmiiksi. Mä pidän tuolta linssistäkin. Niin siis tässä on 2.9 versio asennettu tähän linssiin. Ja uusin mitä mä löydän Kiponin omilta sivuilta on 2.6. Et se on vähän ristiriö näiden touhujen kanssa. Mä oon ottanut Kiponiin yhteyttä ja tänne fotoformaan, että mitähän tämän asian kanssa tehdään. Että saako tää korjatuksi vai toimisiko se kennonvakaa, jos mä päivitän sen 2.6-2.9 sijaan. Että mä lasken sitä versiota, jos se edes onnistuu. Mene ja tiedä, me jäämme odottelemaan tässä vaiheessa. Nyt on tämän video-osan, eli tämän Kipon adapterin vihdoin ja viimein. Uskokaa tai älkää, se sopii mulle tänne takin alataskuun, tai ei alataskuun, mutta siis tähän takin taskuun. Tämä koko adapterilla oleva Sigma 1835. Okei, se ei ihan kokonaan mahdu, mutta siis sillä lailla, että vähän näkyy tästä, että tai jompaa kumpaa päätä. Miinuksena tässä tosiaan niin kromaattista aberraatiota aika paljon. Muita miinuksia tässä on ei ole vieläkään saatu toimimaan kennonvakaita tässä kamerassa, eli vaatii tämä adapteri päivityksen, että saa kennonvakaimen käyttöön. Kamerassa mä en tiedä, se sulkee jotenkin sen, että Kiponiin on tosi vaikea saada yhteyttä, siitä huono firma. Mutta itse adapteri sillä lailla kuitenkin, jos miettii hintalaatusuhdetta, aivan mielettömän hyvä. Taas yksi toinen miinus, niin tämä pää täällä, tämä Micro Four Thirds, niin tää on jotenkin niinku vajaa, se heiluu vähän kamerassakin, mutta ei nyt lähelläkään näin pahasti kuin tämä. Nämä capit, nämä ns. Suojat tai nämä siinä mielessä pelottavaa, mutta muuten sillä lailla mielettömän hyvä kyllä. Ja siis se kromaattinen aberraatio ja näin, niin, ja reunojen pehmeys, niin niitä on myös Speedboosterilla, joka on tätä 3 kertaa kalliimpi. Ne uudet versiot, ne on toki alkaa olemaan lähes täydellisiä, mutta nekään ei ole täydellisiä. Täydellä aukolla niissäkin on vastaavaa ongelmaa, ei niin pahasti, mutta kuitenkin, mutta pitää miettiä, että ne on 3 kalliimpia about. Tämä on sen 300-400 euroa. Riippuen vähän, näitäkin on eri mallisia, tämä on nyt niistä se uusin. Ja täällä löytyy tosiaan tämä päivitys. Portti niin sanotusti, eli tuo USB-portti ja näin päin pois, mutta mä en tiedä, näissäkin on sitten versioissa sillä lailla eroa. Tää on ihan perusmyyntiversio, mulla ei ole mitään erillistä testiversiota, mutta muissa näissä adapterissa ei ehkä ole tätä väljyyttä tässä. Tässä on tosiaan kameraskin vähän väliä, että tää on sikäli vähän huono versio, että voi olla, että parempiakin versioita on. Nämä on niin sanottu maanantai-versio, tuolla tiellä nyt sattuu menemään justiinsa nyt porukkaan. Nyt on tällainen tosi hieno aurinkoinen päivä, niin mä ajattelin, että nyt on nätti keli kuvata tästäkin videoa. Mä kuvasin tuossa pari muutakin videota. Ja niin, eli tää on nyt niin kuin kolmas video tähän samaan aamuun.
ihan vain aamupalan voimin ja ei se nyt sillä lailla mitenkään iso asia sikäli ole. Mutta anyways, komea keli, niin mikäs tässä. Niin, mä oon tyytyväinen tähän adapteriin ja mä aion tämän maksaa ja ostaa. Mutta sikäli olisi kyllä kiva koittaa, että onko kaikissa tämä sama väljyys täällä päässä. Se mun pitää vielä niinku tuolta myyjältä kysyä tuolta Fotoformasta, että voisiko se testata niin niitä muita adapteria, jos siellä sattuu olemaan. Että onko sielläkin tämä näin jestaksen väliä. Se harmittaa kaikista eniten, koska siis etenkin kun nykyään videot ja kuvat pääasiassa näin niin kuin sosiaaliseen mediaan ja katsotaan vaikka jos olisi 4K-näyttö, mulla ei se ole 4K-näyttöä, niin se on, niitä pitää aika paljon sillä lailla zoomata ja näin, että niitä huonouksia alkaa enemmän näkyä. Okei, se kromaattinen aberraatio, jos vetää sillä 1.8 aukolla, mihinkä tämä pääsee, tai tuossa kamerassa se näyttää jostain syystä 1.7, mä en tiedä miksi. Mutta niin kuin kaikki muut linssit, tämä adapteri näytti oikein, mutta tälle se antoi 0.1 aukkoa lisäaukkoa. Niin, mä oon käyttänyt sitä maksimiaukkoa sillä, että en tiedä olisiko se 1.8 sitten sillä lailla parempi tai jotenkin paljonkin parempi. Tää linssi on muuten kyllä tosi hyvä, tää Sigman 18-35, että tää on tosi terävä ja kromaattista aberraatiota ja näin, niin jopa sillä täydellä aukolla 1.8 on vähän, mutta tämä, siitä huomaa, että tässä tämä adapteri sen tuottaa, koska sillä kun vetään tosiaan täydellä aukolla, niin siitä tulee aika paljon. Mutta tosiaan, tarviiko sitä vetää ihan täydellä aukolla? No onhan se siistiä. Kyllähän tälläkin saa aivan todella mainiota bokehia. Niin kuin kyllä tälläkin linssillä, vaikka tämä on Micro Four Thirdsin linssi, mikä siinä kuvaa. Eli se on 30mm Sigma DCDN. Elikkä C-mallin linssi ja tämä on kuitenkin A-malli ja tämä on niin kuin sillä lailla paljon parempi ja onhan tää nyt isompi ja painavampi ja siitä on myös haittaa, että esimerkiksi nyt kun mä olin Koneagriassa tuolla tapahtumassa, mä en sinne tosiaankaan ottanut tätä kameraa kiinni, vaan mä otin pienen linssin, mikä mulla oli linssissä taas sen digitarvikkeella, niin 7,5mm lauva. Mä en tiedä, kumpi video tulee ennen tämä vai se, mutta se on paljon, se on ehkä adapteri ja se on ehkä kahden adapterin kokoinen. Ja niin kuin tämä on tällainen jähkeles. Siinä on siis ei sillä, että tämä ei ole niin kuin, ei tämä adapteri nyt siitä sillä lailla isoa tee, mutta tämä koko lasi on niin iso, että siitä on myös paljon huonoja puolia. Etenkin kuitenkin, kun nämä Micro Four Thirds -kamerat on pieniä, ellei niitä oikein rigaa, niin pitäisi oikein rigata kameraa, että tämä setti tulisi fiksummaksi. Niin mulla olisi sikäli fiksumpi, kun mä käytän kuitenkin kaikista eniten täältä 35mm, niin hommata se 35mm artti tai vaihtaa tämä siihen 35mm arttiin. Ehkä tulossakin tällainen, mutta se ei taas ole ABS-linssi ja tämä adapteri on ABS-mallihin. Että en tiedä, en osaa sanoa kuinka tämän touhun kanssa teen. Mutta anyways, mä itse vois vihdoin kiittää ja kuittaa. Mä aion ostaa tämän adapterin eli maksaa itselleni. Kiitoksia Fotoformalle kuitenkin, kun antoi lainaan aivan ilmaiseksi. Että pääsi testailemaan ja koittamaan, että olisiko siitä meikäläisille työjuhtaa tästä adapterista, koska tämä linssi mulla löytyy tosiaan Canon 80D-kameran jälkeen jo. Ja enää ei pitkitä tätä videota, metsä kiittää ja kuittaa. Kiitoksia kun katsoit tämän videon. Metsä kiittää ja kuittaa tosiaan, se olisi moi.